Però lo faccio. La tua voce è una musica dolce che suona per me. Volare, oh, cantare. No niin, nostetaan päävaihto 350 euroa. Ensimmäinen arpa. Päivin pitäisi vielä vähän syödä tätä kasvun asua, kun piti laskea sankoa. Ja nyt lähtee viimeinen voittomahdollisuus. Kukin jännittää kohdallaan, osuuko omaan ostoon. Ja se on numero 3010. Kymmenen sekunnin pikahaastattelu, mitä kuuluu Karviapäiville, Ylä-Satakunnan uutisille. Niinpä, hyvää aina. Uudella pohjalla lähdettiin hyvin liikkeelle ja väkeä on ollut. Ja... on todella paljon. Tiedätkö kävijä tai näyttelyasettajamäärä? Että... se oli, kohan se nyt ollut 150, ihan nyt en varmaan ole, että lukun kyllä kuulin, mutta aina hyvä määrä. Ulkka, hello Andrea. Hello. How was Karviapäivä this time? Oh, very good. Yeah. I found very crowded. Yeah. And we had a good show last night and the theater and today here. So I think they enjoyed. Mm-hmm.